Meriteiltään kenties HPK:n historian kovin vahvistus. Viimeisimmät mitalit tulivat tänä vuonna. Olympiakulta helmikuussa, maailmanmestaruus toukokuussa. Kyllähän tämä oli ihan tuloksellisesti ihan huippukausi tämä viime kausi, että ei ehkä ajatellut, kun kausi alkoi, että kaksi kultaa on kaulassa, kun kausi on loppunut. Että ylpeä siitä, että sai olla noissa joukkueissa. 15 ulkomailla pelatun kauden ja 3 eri jääkiekkoliigan jälkeen puolustaja palaa jo lapsuudesta tuttuihin maisemiin. Ollaan siis Kuninkaanlähteen puistossa Hämeenlinnassa ja tässä on tullut kyllä paljon pienenä aikaa viety. Valinta oli aika selvä jo aika aikaisin tuossa viime kauden aikana, että nyt on ehkä hyvä aika tulla kotiin ja ei siinä muita vaihtoehtoja ollut kuin HPK. Valinta on varmasti myös HPK-fanien mieleen. Jäihän tämän vakaan ja rauhallisen puolustajan viimeiseksi liigakausiksi ennen ulkomaille lähtöä kullan ja pronssin voittaminen HPK-paidassa. Kokemusta ja näkemystä ehkä on tullut vuosien varrella lisää, että osaa suhtautua sillä rennommin tiettyihin juttuihin. Ja ehkä jonkun toinen voisi varmaan vastata tähän kysymykseen paremmin, mutta... No annetaan vastata. No kyllähän on totta kai miehistynyt. Aina ollut fiksu kaveri jo nuoresta pojasta asti ja fiksu pelaaja niin kuin myöskin. Mutta että sanotaanko näin, että kovin paljon suulaamaksi ei ole kyllä tullut. Että Juuso pitää yleensä asiat omana tietonaan ja todella luotettava ihminen, luottava pelaaja. Niin. Ei edelleenkään kova puhemies tai tarinan iskiä. Myöskin tulevan kauden odotukset tulevat kapteenin suusta lyhyesti ja ytimekkäästi. Se tulee sieltä sitten, mitä me ansaitaan, niin se tulee sieltä sitten kauden aikana.